Kiitoksia apuantaja, että tästä päästäänkin sujuvasti siihen, että myöskin ensi vuosituhannella ei välttämättä aivan tällaista musiikkia, mutta joka tapauksessa jonkinlaista musiikkia todennäköisesti tehdään. Mutta Arska, levyyhtiön perustaja, Tehosekoitin orkesterin laulaja, sulla on aika mielenkiintoinen näkemys siitä, että levyteollisuus ei välttämättä ole ensi vuosituhannella, eli jo parin vuoden päästä, toisin sanoen aivan samalla tolalla kuin nykyään. Niin ei varmaan tarvitse mennä tulevaisuuteen, joka että nyt tällä hetkellä kaikki musiikki on periaatteessa netissä hankittavissa ilmaisiksi. Eli levyteollisuus hirveästi katsoo jonkun CD-piratismin perää, että kolmasosa myynnistä on piraattilevyjä. Ja sillä on mitään tekemistä sen todellisuuden kanssa mun mielestä, koska kaikki on saatavilla netissä. MP3-fileinä vaan imuroi, niin kaikki on tässä. Eli pari vuotta eteenpäin, niin kaikilla on himassa netit, on nettitelevisiot ja eli kaikki on suoraan yhteydessä. Silloin poistuu tällaiset turhat portaat niin kuin levyyhtiöt. Luuletko, että tämä tulee tekemään myöskin globaalisesti niin kuin musiikista tasa-arvoisempaa sillä lailla, että köyliöläinen bändi voi mennä nettilistalla suoraan esimerkiksi lista ykköseksi, kakkosena on joku Offspring? Nimenomaan just joku Cobra Kiuruvedeltä voi olla ihan yhtäkkiä niin kuin Kalifornian suosituin bändi. Sehän nimenomaan on loistava juttu. Ei ole enää kiinni mistään koneistoista sillä tavalla, että suomalainen levyyhtiö ei pysty tuottamaan bändiä tarpeeksi laajalle tai levittämään sitä laajalle, vaan pystyy itse vetämään nettisivuilta hyviä linkkejä tonne ja musat suoraan sinne. Vieraana on myöskin Timo Kotipelto Stratovarius-orkesterista. Teidän bändille on ollut hyvin tärkeää myöskin suosio ulkomailla, mutta aivan kaikilla bändeillä se ei ole sujunut aivan saumattomasti. Mitkä sä koet, tähän mennessä on ollut niin kuin ne pahimmat kitkan aiheuttajat sen suhteen, että suomalainen musiikki on menestynyt parhaalla mahdollisella tavalla ulkomailla? No siis mä luulen, että ongelma on ollut lähinnä se, että suomalaisella levyyhtiöllä ei ollut kontakteja ulkomaille. Ainakaan aikaisemmin, että nyt vastaan niin kuin vähitellen saamassa ne tietyt kontaktit, joilla saadaan sitten ne bändit taas eteenpäin. Ja ehkä sitten se know-how on ollut kans aika mitätön, mutta sekin on menossa parempaan suuntaan. Että meillä on ollut periaatteessa alusta, no eka levy lukuun ottamatta alusta lähtiin saksalainen levyyhtiö ja ne osaa hommat. Ja tää on vaan yksinkertaisesti just tästä kiinni, että Suomessa ei ole osattu. No mitkä olisivat ne konkreettiset muutokset, mitä pitäisi tapahtua ensi vuosituhannelle mentäessä, että siihen mennessä asiat olisi niin sanotusti paremmin? Toi on hyvä kysymys. Se on vähän hankala antaa yksinkertaista vastausta. Ehkä kaikki kuitenkin lähtee ruohonjuuritasolta siinä mielessä, että bändeille kun on treenikämpät ja tuetaan sitä harrastamista, ja sit, koska eihän kaikista tule tietenkään ammattimuusikkoja. Mutta se on tärkeää, että saadaan niinku ihmiset soittamaan, nuoret soittamaan, nauttimaan musiikista. Tämä on mun mielestä se lähtökohta. Ja sitten sitä myöten tietenkin sittenhän se lähtee siitä, kuinka bändi markkinoidaan ulkomaille. Niitä on monia keinoja. Ja kuten sanottu, parempaan päin ollaan menossa, mutta on se vielä vähän kyllä melkein lapsen kengissä. Hetken kuluttua annetaan puheenvuoro myöskin kulttuuriministerille, mutta Arska, oliko sulla tähän vielä jotain kikkoja tai se juttuja, joita pitäisi parantaa? No mä uskon, että se toimisi aika hyvin, jos 50-100 sellaista promootioalan henkilöä, managerihomman osaavaa suomalaista pistettäisiin tuonne ulkomaille, Saksaa, Englantia, USA, Japaniin. Ja sitä kautta luotaisiin linkit ja yhteydet. Nyt jos ajatellaan suomalaisen bändin menestymismahdollisuuksia ulkomaille, niin melkein joutuu järjestämään lähteä ulkomaille se levyyhtiö, niin kuin Stratovarius on mennyt. Mutta silloin se raha myös menee ulkomaille. Eli nyt tätä kautta pystyy saamaan valtion kirstuun huomattavasti enemmän rahaa, jos tuettaisiin sitten näiden ihmisten sitä vientisysteemiä. Pitäisikö tämän promootioringin rahoituksen tulla esimerkiksi valtion taholta sun mielestä? No jos ajatellaan, että täällä annetaan jotain 15-vuotisapurauhoja johonkin käsittämättömiin kiven maalauksiin, niin kyllä mun mielestä niin tämä on sellainen järkevä sijoitus. Että jos apurahoja on pakko antaa johonkin, mun mielestä niin se ei ole mitään järkeä yleensä. Mutta jos on pakko antaa, niin antaa sen sellaiseen tahoon, mikä voi jotain saada aikaa. Niin, jos ajatellaan, Suomessa tuetaan telakoiden toimintaa, maatalouden toimintaa, korkeakulttuuria, miksei populaarikulttuuria, kun esimerkiksi Ruotsissa se on merkittävä vientituote. No mun mielestä toi on hyvä kysymys ja yksi juttu, mistä me on opetusministeriössä nyt viime aikoina puhuttu, että pitäisi selvittää ja mihin pitäisi muuttaa suhtautuminen, niin on oikeastaan tämä korkeakulttuuri ja populaarikulttuurin suhde. Et mun mielestä tämä on aivan keinotekoinen tämä jako ja mua henkilökohtaisesti ärsyttää usein se, että taiteen kriteerinä pidetään sitä, että yleisö on pieni. Mun mielestä semmoinen kriteeri ei ole mistään kotoisin. On olemassa jo taidetta, jonka yleisö on pieni ja taidetta ja kulttuuri, jonka yleisö on iso. Eikä sitä arvottamista pitäisi mun mielestä sen perusteella tehdä, että onko suosiota vai ei. Niin sä haluaisit itse kohdistaa sen tuen, jos sitä tulevaisuudessa tulee populaarikulttuurille. Timo tässä sanoi, että ruohonjuuritasolla on tapahduttava muutoksia. Arska toisaalta esitti, että pitäisi järjestää jotain suurempaa niin kuin vientipuolelle sitä tukea. Kumpaa sä tuet? No
mä voisin poliitikkomaisesti vastata, että molempiin. Joo, mutta että se on ihan oikeasti tärkeä juttu tietysti, että tavallaan harrastaminen voi olla laajaa ja että se ei kaadu siihen, että ei ole rahaa treenikämppää. Mutta kyllä mä itse, kun mä oon aika paljon puhunut niin kuin kulttuuri- ja markkinoiden suhteesta myönteiseen sävyyn, niin mun mielestä tällainen erilainen tuottajakoulutus ja oikeastaan se, mistä sä puhuit, että kyky niin kuin myydä ja luoda tavallaan niitä yleisöjä kulttuurituotteille, niin musta se on kauhean tärkeä niin populaarikulttuurin kuin sitten tämän niin sanotun korkeammankin kulttuurin kohdalla. Et kyllä ihan kummaskin tarvitaan sitä, että jotenkin jengi tuolla ulkona saisi niin kuin jotenkin kosketuksen siihen, että mitä nämä toiset tekee. Ja toisaalta, että ne niin sanotusti osaisi olla yleisöä, niin sekin on, mihin sä sanoit, että pitäisi niin kuin olla näitä harrastajia, että me tarvitaan esimerkiksi musiikin ystäviä ihan samalla tavalla, kun meillä on kuvataidekouluja ja muuta, niin sieltähän kasvaa kuvataiteen ystäviä, vaikka kaikista ei tule ammattitaiteilijoita. Et mun mielestä ehkä ylipäätään tämän, paitsi luovuuden edistäminen, en mä tiedä miten sitä voidaan edistää, mutta tavallaan, että luovuuden arvostaminen tässä yhteiskunnassa muutenkin kuin tällaisena teknisenä ja niin kuin finanssin eroutena, niin voisi saada vähän paremman arvon. All right, me jäädään odottelemaan, tuleeko lista ykköseen nettiin tai edes perähikiä. Kiitoksia paljon, mennään eteenpäin. Kiitoksia.